Minä olen armas Ilvo, asun Simossa, syntynyt kyllä Laukaan pitäjässä, mutta koska isä ja äiti ovat rautatieläisiä, ovat aikanaan siirtyneet Kemintornion rautatien valmistumisen myötä muun muassa Simoon. Kasvanut olen siellä Simon pitäjässä ja syntynyt 21.7.1920. Rannalle emmeä laaden, aurinko laskenut on. Kutsu jo soi iltahuudon, taakka jo laskettu on. Tahtoa muistassa silloin, askel jo uupunut on. Lapset ja lastemme lapset, teidän nyt vuoronne on. Hoivatkaa, kohta poissa on veljet. Muistakaa, heille kallis olmaa. Kertokaa lasten lapsille lauluin, himmetä ei muistot koskaan saa. Sodankäynti varsinaisesti silloin, kun talvisota syttyi, olin astunut palvelukseen sinne Sakkolan pitäjään, niin kuin sanoin. Siellä oli tämä jääkäripatalona 4. Mutta kävi niin, että sitten syttyi heti tämä talvisota, ja näin ollen, kun oli asevelvollinen, niin totta kai meidät vedettiin siihen sotatoimiin. Ja tästä, joka oli jääkäripataljoona 4 Kiviniemessä ja Mikkelin jääkäripataljoona 3, 4 ikäluokasta muodostettiin sissipataljoona 2, johon näiksi komppanian päälliköiksi ja johtajiksi tuli reserviläisiä asianomaisen arvon riittäviä, jotenka talvisota meni sitten sissipataljoona 2 riveissä ja toiminta-alueena oli Tolvajärven taistelualue, joka on siellä Itä-Karjalassa Karjalan kannaksella. Ja jossa oli sitten ympäri Suomea näitä miehiä, jotka olivat osa kutsunnan perusteella suorittamassa asevelvollisuutta. Hymni soi holveissa hiljaa, tummana kaipuuta soi. Aika on korjannut viljaa, härkä jo kynnetty on. Ammoimme marssimme kahden, tulta löi taivas ja maa. Rannoita äänisen lahden, kelle nyt kertoa saa. Hoivatkaa, kohta poissa on veljet. Muistakaa, heille kallis on maa. Kertokaa lasten lapsille lauluin, himmetä ei muisto koskaan saa. Varsinainen maalaispoliisin työhän oli monipuolista ja piirialueet olivat isoja. Minun piiriin kuuluu muun muassa Simossa meren rannasta sinne Ranuan rajaan saakka 55 kilometriä. Ja se tiesi sitä, että kun meillä ei ollut valtion puolesta muuta kuin polkupyörät, saatiin armeijan pyörät, niin myöskin vaati fyysistä kuntoa pystyä sitten operoimaan siellä 55 kilometrin päässä kaikkein kaukaisimmasta. Matkat tehtiin pyörällä, paitsi sitten, jos siellä oli joku vakavampi rikos, niin sitten myöskin siihen jouduttiin osallistumaan etenkin vuorollaan. Mutta Kemin nimismiespiiri, johon Simo sitten määrättiin liittymään, niin sieltä oli myöskin sitten apua ja osa ammattimiehiä jo ennestään poliisissa. Laineissa Laatoka maatti, kahlita kenkään ei voi.
veljet se rantoja vaatii, konsa on koittava koi. Ylvänä Karjalan heimo, tuskansa kantanut on. Maaiti suojansa sulkee, vartija poissa on. Hoivatkaa, kohta poissa on veljet. Muistakaa, heille kallis on maa. Kertokaa lasten lapsille lauluin, himmetä ei muisto koskaan saa. No niin, sitten nyt onnistui näin, että vuosi sitten tosiaan sain kutsun tavan mukaisesti, niin kuin presidentillä on ollut tapana kutsua sotaveteraanejakin linnanjuhliin, ja niin sain myöskin nyt viime itsenäisyyspäivänä kutsun saapua sinne, jota varten tuli matkaliput myöskin itti ja paitsi myöskin avustaja, eli sain tyttäreni Turussa asuvan Sirkan avukseni, ja hänen kanssa matkustettiin junalla Helsinkiin ja siitä siirryttiin hotelliin ja hotellista sitten suoraan linnanjuhliin, joka oli yksi tämmöinen julkisuuden avain, että siellä linnanjuhlissa syntyi se mahdollisuus, että oli asiallista laulaa veteraani-iltahuuto, johonka presidentti rouvineen herkistyi ja se sai sitä julkisuutta aikaan, jota näiltä tiimoilta on sitten puhuttu ja tutut vieläkin ottaa huomioon, koska niitä kuvia oli sitten televisiossa myöskin. Laineissa laatoka mahtii, kahlita kenkään ei voi. Veljet rantoja vaatii, konsa on koittava koi. Ylvänä Karjalan heimo, tuskansa kantanut on. Maaiti suojansa sulkee, vartija poissa on. Hoivatkaa, kohta poissa on veljet. Muistakaa, heille kallis on maa. Kertokaa lasten lapsille lauluin, himmetä ei muisto koskaan.